Nyt lähtee Manatti Films-osio. En tiedä mikä osio on, mutta kuvaamme kun Tuomo kävelee koiran kanssa ja Konsta ajaa autolla. Tämä on mystinen tie ympäri Espoota, joka on tunnettu nimellä Silent Hill. Kriipinainen tulee. Lähtikö mä menee? This is too creepy. Se voi kävellä ohi. Mikä on oikein tätä? Miksi mä en? Kriipinainen poistuu. Mitä sinä pysähdyit siihen? Oh no! Ei ihan liian. Tää on huono kulma. Muuten ihan hyvä. Jep. Toivottavasti kukaan ei muuten nähnyt meitä. En mä usko. Our lighting guy! Creeping in the window! Hei, tänään tulee auto. Chilling here. Sekoitetaan taas se Skoda on täällä! No puhunut koko eilisen yö siitä, että joku jätkä käy yli rynkyyn kanssa ja nyt vittu seuraava juttu. Joo, se oli joku jätkä vittu roikkuu auto ikkunasta ja valo kädessä. Vittu. Joo. Sekoitetaan. No more weather.